Pietari-Riihimäki-rata avattiin liikenteelle syyskuussa 1870. Luumäki sai 2 rautatieasemaa, toisen Taavettiin ja toisen Luumäen asemaksi nimetyn Jurvalaan. Asemalta lähdettiin Viipuriin, Pietariin ja Helsinkiin. Junien myötä kaupungit olivat jokaisen ulottuvilla. Halkokauppa kävi kiivaana. Toreille mentiin myymään kaloja, marjoja, sieniä, lihaa, voita, perunoita, omenia ja käsitöitä. Luumäen asema oli vilkas asema siihen aikaan, kun lemmeläiset saapuivat Hanhilaivalla Jurvalan rantaan. Tästä lähdettiin junalla etupäässä Viipuriin myymään torille tavaroita ja yhtä lailla Kivijärven yli kuljetettiin tavaraa kauppoihin ja matkustajia Jurvalan rantaan ja edelleen asemalle. Matkustajalaiva-liikenteen aloitti Lemin höyryvenhe-osakeyhtiön SS Väinölä. Se saapui osina Lehtoniemen konepajalta Luumäen asemalle ja rakennettiin valmiiksi Jurvalan rannassa. Jurvalaan kehittyi 1900-luvun alussa rautatien ja puukaupan kulta-ajan ansiosta vilkas satama. Tavaraa kulki niin paljon Savitaapaleen ja Lemin kauppiaiden toimesta, että hevos- ja kirkkovenekyyti ei riittänyt. Savitaipalelainen kauppias Elias Suni ryhtyi puuhaamaan uutta laivayhtiötä. Luumäen höyry- ja moottorivene-osakeyhtiö osti vuonna 1912 Taipalsaarelta vähän käytetyn höyrylaivan. Hanhilaiva kuljetti matkustajia ja kauppatavaraa 3 päivänä viikossa. Sunnuntaisin oli kirkkovuoroja ja tilausristeilyjä. Torstai ja perjantai oli varattu puutavarahinauksille. Niin sanotulla suvikannella varustetussa valkoisessa laivassa oli kannella matkustajahyttejä ja kapteenin hytti. Alhaalla oli matkustajasalonki ja sen perällä konemestarin hytti. Henkilökuntaa laivassa oli kapteeni, konemestari, lämmittäjä ja 1 kansimies. Laiva aloitti liikennöinnin 21. päivä toukokuuta 1912. Laivayhtiö rakennutti Kivijärvelle ja Lahnajärvelle tarvittavat laiturit ja sillat. Aikataulut suunniteltiin Luumäen asemalla pysähtyvien junien mukaan. Olemme Jurvalan laivarannassa, Etelä-Karjalan yhdessä tärkeimmistä puutavarakaupan keskuksista 1900-luvun alussa. Tämä oli myös matkustajasatama. Lemiltä matkustajalaivat, ensin Väinölä ja sen jälkeen Hanhi, toivat matkustajia tähän rantaan. Tämä toimi myös lemiläisten rantana. He saapuivat tänne soutuveneellä, menivät junalla Viipuriin. Tultiinkohan me nyt liian aikaisin? Otetaanko me vähän palasta tuosta? Palasta. Rieska kun jäi sinne liitan laijalle näet, niin onhan minulla näitä lepuskoita vaikka mukana. Lepuskaa vai liepuskaa? Se on ihan potat lepuskaa. Lohkaskaa siitä vähän. Se varais ultoa varttumaan tätä laivaa, ettei jää kyyti pois. Kyllä siellä Viipurin markkinoilla on kysyntä kästöillä. No naiset kun kuvotaan. Monet metsit pellava pyyhkeitä sijoita ja neulotaan villatukkaa ja isoäitini isoisä Nikodemus Illukka tuli 140 vuotta sitten tänne Luumäelle lukkariksi. Vaari tykkäsi kovasti kalastella. Kivijärvessä kalastettiin silloin haukia, lahnoja, muikkuja eli rääpyksiä, ahvenia ja särkiä. Nikodemuksella oli 9 lahnaverkkoa, 29 särkin ja rääpiskäverkkoa, 9 rysää, 17 mertaa ja 2 venettä. Vaari viihtyi täällä ja osteli vähitellen lisää maata, yhteensä noin 60 hehtaaria. Vaarin kesähuvila rakennettiin tänne Kuikkoniemeen vuonna 1903. Saareen tultiin usein Hanhilaivalla. Niin, ja Jurvalasta lähdön jälkeen sen ensimmäinen pysähdyspaikka oli tämä Kuikkoniemi. Pysähdysmerkkinä laiturilla liehui valkoinen lippu,
Myös meillä Kuikkolassa Artturvaarilla oli laituri, jossa tarvittaessa pysähdyttiin. Hanhi talvehti pitkään Syväsalmen sillan kupeessa. Pelastusrenkaat vietiin telakka-ajaksi Pajamäen tuvan seinälle. Tässäkö se on nyt se laivapaikka? No tämä on nyt se laivapaikka, missä laiturikin on ollut. Ja Hanhi on käynyt aina silloin tällöin tuomassa kauppaa Luumäeltä tähän tavaraa ja tästä sitten hevosilla kauppaa Kirkonmäelle. No tässä sitten on kivi. Tämäkö se on se laivakivi niin kuin? No näin sanoo moottorikivi, Joo. että tämähän se on ollut. Ja siellä kerroit jotain, että sitä on räjäytetty sitten. Joo, tämä sotilaat ja räjäytti tämän. Tämä oli iso kivi. Mutta... Joo. Muistat siellä vielä siitä, kun olet pienenä poikana olet ollut siinä? Niin... Joo, kyllä. Minä sen muistan. Joo. Pääskö sinne kiipeämään sinne ylös? Joo, no se oli niin paljon iso, että ei sitä pienenä poikana voinut kiivetä. Että... Joo. Katelti vaan. Joo. Onko sinulla mitään muistoja niistä laivoista? No Hanhi nyt muistaa aika hyvin ja sitten oli toinen Ola, joka tässä seilasi myöskin. Ola oli enemmän tukkia hinasi. Joo, puutavarauittu. Hanhi kuljetti sitten ihmisiäkin, niin mitä oli niin tästä Luumäkeen ja Luumäeltä tänne. Joo. Tarpeen mukaan. No se laiva toi tavaraa ja ihmisiä tänne. Juu, kyllä. Muistat siellä ketään ihmisiä, ketä on jäänyt mieleen? Niin kun... No ei minä muuta kuin silloin, koska se on ollut ennen sotia, 38. Hanhi tuli tähän ja tuolta Pajulan koululta koululaiset lastasit laivaa ja Luumäellä, missä ne kuljetteli niitä, sellainen koulumatka. Sen minä muistan, me oli tässä pienenä poikana katsomassa. Joo. Se on päivän retki ollut. Niin, päivän retki. Joo. Pajulan Tyynä ja Antti on ollut siinä opettajana. Kyllä. No minun äitikin, eli sinun sisko joo, on siinä. Joo, oli varmasti kyydissä. Joo, no se on ollut varmaan elämys, että päässyt tuonne seilaamaan. No sitten tuosta Pekkasen saharannasta tänne Hirhiekkaan päin. Siinä oli Rantala tupa ja sauna. Ne oli ihan likellä rantaa. Siitä saunasta sitten vähän se matkaa Hirhiekkaan päin. Siinä oli laivalaitur. Minun lapsuudessa siinä oli kiusilla ja toistuvan nuottakoppolit. Minun lapsen pestiin siinä isoille laakeille, laiturikiville, mattoja ja täkkiä. Ei siinä enää siihen aikaan mitään laiturista muuta näkynyt. Minun äiti vaan aina haastoi, että siinä oli käynyt laiva. Urolaan tuli ne tavarat, josta kuljetettiin hevosilla 2 kilometrin päähän kauppaan niitä. Kun muuten olisi ollut se lähes 40 kilometriä matkaa, niin laiva nopeutti paljon. Ja sitten tässä rannassa tällä paikalla oli makasiini ja sitten tuossa laituri, joka tuli suoraan siihen makasiiniin ja laiva toi tavaraa tähän rantaan ja kyläläiset sitä sitten vei kauppaan. Kauppaan kuljettivat hevosilla. Laiva ilmoitti tuolla jonkun matkan päässä pillillään, että nyt tullaan ja osasi hevosmiehet tulla rantaan. Tässä samassa rannassa on sitten tehty tuossa vähän matkan päässä niin kaksi proomua siihen perään, joilla kuljetettiin puutavaraa
Luumäelle ja sitten sieltä taas kauppatavaraa tähän rantaan, niin kuin tuonne Lahnajärvellekin, kauppoihin muillekin. Urolan jälkeen Hanhi tarvittaessa suuntasi Niuharinniemen kautta Hääränkalliolle ja Tienperin niemeen, jossa se alkuvuosina yöpyi. Takaisin Jurvalaan lähdettiin aamulla kello 5. Hanhen kapteenina toimi Elias Sunin toimitusjohtajakauden ajan lemiläinen Heikki Kangasmäki. Ensimmäisenä konemestarina oli 6 vuotta Aadan Pekkanen Uimilta. Seuraavina Elias Korpela Kaamanniemeltä, Mikko Kirvesmies Ruomista ja sitten Mikko Haiko Uimilta. Lämmitteinä toimivat muun muassa Arvi Suonio ja Antti Uronen. Kansimiehinä oli 2 Toivo Urosta. Matkustajat vietiin Leminniemen laituriin ja kauppias Aatu Pekarin tavarat laivamakasiiniin Uimintien varteen. Tässä on vanha Pekarin kauppa vuodelta 1870, jolloin talomies on rakennettu ja kauppa toiminut siitä asti. Ja toimii tänäkin päivänä tämmöisenä kesäantikvariaattina, että mulla on tämmöistä kirjakauppa-antikvariaattitoimintaa tässä. Ja tähän laivaliikenteeseen liittyy Hanhi-laiva toi kaupan tavarat tuon läheisen Lahnajärven rantaan. Tässä on kuva siitä. Kaupan laivamakasiini oli tuossa. Tästä on tämä tie kulkee tästä kaupan ohi alas tuonne rantaan noin 400 metriä, missä se tie tulee rantaan, ja tässä on kaupan laivamakasiini. Ja se oli Hanhen laituripaikka. Siihen tulivat myös matkustajat tuolta Luumäen asemalta. Ja kaupan tavarat, ne tulivat junalla Viipurista Luumäen asemalle. Siitä oli muutama 100 metriä, kilometrikin Jurvalan rantaa, mistä Hanhi sitten lähti. Ja tämän kaupan ensimmäinen tai toinen kauppias, joka osti kaupan suvulle 1906, Aatu Pekari, hän oli perustamassa Lemin höyryvene-osakeyhtiötä jo 1800-luvulla ja kuului tämän Hanhilaivan osakkeen omistajiin myös. Eli tässä on tämä Hanhilaiva, mikä toi kaupan tavarat sieltä Jurvalan rannasta Kivijärveä pitkin ja tuolta niin sanotun Papinojan kautta Lahnajärvelle. Ja tässä tämä hieno Hanhilaiva on. Tämä kuva on noin 20-luvulta. Juhannusristeilystä Hanhen viimeisimpiä risteilyjä. Siinä ollaan juhannusristeilyllä joskus sodan jälkeen. Hanhi jatkoi Elias Räipiön ja Kivijärven Saha Oyn omistuksessa puiden kuljetusta ja tilausristeilyjä Kivijärvellä vuoteen 1948. Vaipunut vaahto on keulaven, vain vanha